Sini ojensi lasin vanhalle naiselle joka päivä. Mikael, leskiliikemies, seisoi hiljaa sivussa yrittäen ymmärtää, miksi hänen työntekijänsä tuhlasi aikaansa tähän. Hän rypisti otsaansa ja nosti katseensa. Hän maksoi Sinille kunnon palkan, tarpeeksi hyvin, jotta tämän ei tarvitsisi viettää aikaa tuntemattomien ihmisten kanssa kadulla. Silti nainen oli siellä joka ikinen päivä, samalla puiston penkillä, saman likaisen ja rähjäisen vanhan naisen edessä. Sini kääntyi lähteäkseen, oikaisi laukkunsa olkapäälleen, ja juuri silloin heidän katseensa kohtasivat. Nainen pysähtyi. Mikaelin kasvot olivat jännittyneet, leuka tiukasti puristuksissa. Sini nielaisi ja laski katseensa, kiirehti vastakkaiseen suuntaan. Mikael ei liikkunut, vain jatkoi tarkkailua, kunnes Sini katosi puiston puiden lomaan. Vanha nainen penkillä joi viimeisen kulauksen kahvista ja asetti tyhjän mukin maahan vierensä. Mikael katsoi häntä. Nainen ei edes nostanut katsettaan, vaan pysyi kumartuneena kädet sylissään, ikään kuin odottaen jotain, joka ei koskaan saapuisi. Hän kääntyi ympäri ja käveli takaisin autolle. Kuljettaja avasi takaoven heti nähdessään hänet lähestyvän. Mikael astui sisään sanomatta sanaakaan, oikaisi takkinsa ennen kuin istuutui. Auto lähti hitaasti liikkeelle, kiertäen puiston. Hän katsoi ulos ikkunasta. Vanha nainen pysyi samassa paikassa, liikkumattomana, yksin. Mikael käänsi katseensa pois ja veti taskustaan puhelimen yrittäen keskittyä kertyneisiin sähköposteihin, mutta kohtaus ei poistunut hänen mielestään. Sini ojentamassa kahvia, vanha nainen ottamassa vastaan likaisilla käsillä, yksinkertainen ele, toistuva, päivittäinen. Miksi? Hän lukitsi puhelimen ja nojautui taaksepäin istuimella. Päätti, että seuraavana päivänä hän kysyisi. Hänen oli ymmärrettävä. Sini saapui kotiin sydän yhä hakkaten. Hän avasi pienen asuntonsa oven ja heitti laukkunsa kuluneelle sohvalle. Olohuone oli ahdas, täynnä vanhoja huonekaluja ja rikkinäinen televisio nurkassa. Hän meni suoraan makuuhuoneeseen ja istui sängyn reunalle, hengittäen syvään. Hän tiesi tulleensa nähdyksi, tiesi, että Mikael oli siellä tarkkailemassa, tiesi, että kysymyksiä tulisi. Hän riisui kengät ja makasi kyljelleen, tuijottaen hilseilevää seinää. Ei voinut kertoa, ei voinut paljastaa, ei nyt, ehkä ei koskaan. Hän sulki silmänsä, mutta uni ei tullut, vain muisto tuosta naisesta penkillä, käheästä äänestä, joka sanoi kiitos joka aamu, väsyneestä katseesta, joka näytti tunnistavan jotain hänessä, jotain mitä Sini ei vielä uskaltanut myöntää. Seuraavana päivänä Mikael heräsi aikaisemmin, pukeutui harmaaseen pukuun, joi kahvin yksin kattohuoneiston parvekkeella ja lähti ennen 7. Hän ei mennyt suoraan toimistolle, vaan pyysi kuljettajaa pysähtymään 2 korttelia ennen puistoa. Astui ulos autosta ja käveli kädet taskuissa tarkkaillen aamun liikennettä. Katumyyjiä avaamassa kojujaan, työntekijöitä juoksemassa bussipysäkille ja siellä, tutulla penkillä, vanha nainen. Hän oli jo siellä. Mikael pysähtyi kadun toiselle puolelle, nojaten tolppaan, seisoi siinä odottaen. 15 minuutin kuluttua Sini ilmestyi. Hän tuli vastakkaiselta jalkakäytävältä moitteeton musta työasu yllään ja kahvimuki kädessä. Mikael kavensi silmiään. Sini lähestyi penkkiä, tervehti vanhaa naista varovaisella nyökkäyksellä ja ojensi kahvin. Nainen otti sen vastaan, mutisi jotain, mitä Mikael ei kuullut, ja Sini hymyili, surullinen, raskas hymy. Hän viipyi siinä muutaman sekunnin, vain katsellen vanhaa naista, ennen kuin kääntyi ja jatkoi matkaansa. Mikael odotti, kunnes Sini katosi näkyvistä, sitten ylitti kadun. Vanha nainen nosti katseensa, kun hän lähestyi, ei yllätystä, vain väsymystä. Hyvää huomenta, Mikael sanoi pysähtyen penkin eteen. Nainen nyökkäsi kevyesti, pitäen mukia molemmilla käsillään, oandadillään. Tuo nainen, joka toi tuon kahvin, tunnetteko hänet? Hän kysyi, yrittäen kuulostaa rennolta. Vanha nainen joi kulauksen ennen vastaamista. Tunnen. Mistä? Hän katsoi häntä syvillä, syvien ryppyjen ympäröimillä silmillä. Se ei kuulu teille. Mikael vaikeni. Ei odottanut vastarintaa. Ei tuolta naiselta. Hän astui askeleen eteenpäin. Olen hänen työnantajansa. Minulla on oikeus tietää, mitä hän tekee.
Vanha nainen päästi kuivan naurun, melkein äänettömän. Työnantajalla ei ole oikeutta toisten hyvyyteen. Hän puristi leukansa. Ei ollut tottunut, että häntä vastustettiin varsinkaan jonkun kadulla asuvan toimesta. Hän tulee tänne joka päivä. Miksi? Nainen käänsi katseensa pois ja joi kulauksen lisää. Kysykää häneltä. Mikael hengitti syvään hilliten ärtyneisyyttään, kääntyi ympäri ja lähti sanomatta enää mitään. Vanha nainen jäi penkille yksin tarkkaillen puiston liikettä kuin äänettömän elokuvan katsoja. Mikael vietti loppupäivän hajamielisenä. Kokoukset, puhelut, allekirjoitettavat asiakirjat. Mikään ei pitänyt hänen huomiotaan. Hän katsoi toimiston ikkunasta ulos kaupunkiin ja kaikki mitä näki oli tuo kohtaus. Sini ojentamassa kahvia, vanha nainen ottamassa vastaan, ele toistuva, hiljainen, täynnä merkitystä. Hän otti sisäisen puhelimen ja soitti vastaanottoon. Pyydä Sini tänne. Sihteeri epäröi linjan toisessa päässä. Herra, Sini työskentelee siivoojana. Hän ei yleensä tule hallinnon kerroksiin. Tiedän, missä hän työskentelee. Lähetä hänet ylös. Kyllä, herra. Hän katkaisi puhelun ja jäi odottamaan seisaallaan kädet pöydälle nojatuina. 10 minuuttia myöhemmin oveen koputettiin. Sisään. Sini avasi oven hitaasti. Hän piti yhä siivojan työasua yllään kumihanskat riippumassa esiliinan taskusta. Näytti pienemmältä tuolla sisällä, tuossa valtavassa toimistossa, josta avautui panoraamanäkymä kaupunkiin. Hän sulki oven taakseen ja jäi seisomaan lähestymättä. Kutsuitte minut? Mikael tuijotti häntä pitkän hetken ennen puhumista. Näin sinut tänä aamuna puistossa. Sini laski katseensa. Olin menossa töihin, herra. Vedit kahvia tuolle naiselle. Hän ei vastannut, vain puristi käsiään yhteen. Kuka hän on? Mikael kysyi kiertäen pöydän ja lähestyen. Ei kukaan, herra. Vain ihminen, joka tarvitsee apua. Teetkö tämän joka päivä? Sini nyökkäsi, yhä katsomatta häneen. Miksi? Hän vihdoin nosti kasvonsa. Hänen silmissään oli jotain mitä Mikael ei pystynyt tulkitsemaan. Surua, syyllisyyttä, ehkä molempia. Koska voin. Se ei ole vastaus. Se on ainoa, mitä minulla on. Mikael rypisti kulmiaan. Käytät aikaasi, rahojasi, huolehtiaksesi tuntemattomasta. Se ei ole järkevää. Teille ehkä ei, mutta minulle on. Hän häntä hiljaisuudessa. Sini oli nuori, ehkä 25-vuotias, työskennellyt yrityksessä 8 kuukautta, aina täsmällinen, aina hiljainen, ei koskaan aiheuttanut ongelmia. Ja nyt hän seisoi siinä haastaen häntä tuolla epämääräisellä, itsepäisellä vastauksella. Hän ei ole tuntematon vai mitä? Mikael arveli. Sini käänsi katseensa pois. Voinko palata työhön, herra? Et, kerrot minulle, kuka tuo nainen on. En voi. Voit. Ja kerrot. Sini puristi huuliaan yhteen. Hänen silmänsä kiilsivät, mutta ei itkenyt. Älkää pakottako minua puhumaan tästä. Hänen äänensä tuli matalana, melkein kuiskauksena. Mikael tunsi jotain outoa rinnassaan, jotain mitä hän ei ollut tuntenut vuosiin, myötätuntoa. Hän astui askeleen taaksepäin. Selvä, voit mennä. Sini ei odottanut, kääntyi ja lähti nopeasti sulkien oven taakseen. Mikael jäi yksin toimistoon tuijottaen suljettua ovea. Hän ei tiennyt, mitä tapahtui, mutta tiesi tarvitsevansa vastaukset. Sinä yönä Mikael ei saanut unta. Seisoi kattohuoneiston parvekkeella juoden viskiä ja katsellen kaupungin valoja. Ajatteli soittaa yksityisetsivän. Olisi helppoa. 2 päivässä olisi kaikki vastaukset, mutta jokin esti häntä. Ehkä se tapa, jolla Sini pyysi olemaan pakottamatta. Ehkä tuon surun hänen silmissään. Hän joi loppuun ja meni sisälle. Päätti selvittävänsä itse omalla tavallaan. Seuraavana aamuna Mikael palasi puistoon, mutta tällä kertaa aikaisemmin 6:30. Puisto oli melkein tyhjä, vain muutama koditon heräämässä, paperin kerääjiä kaivelemassa roskakorissa ja vanha nainen penkillä. Hän oli jo siellä. Mikael mietti, nukuiko nainen siellä. Luultavasti. Hän istuutui toiselle penkille puiston toisella puolella ja odotti. 0,5 tunnin kuluttua Sini ilmestyi. Hän tuli kiireellä, kahvi kädessä ja laukku olkapäällä. Mikael tarkkaili. Sini lähestyi penkkiä, ojensi kahvin ja tällä kertaa viipyi pidempään. Hän istuutui vanhan naisen viereen. He keskustelivat. Mikael ei kuullut, mutta näki eleet. Vanha nainen puhui vähän. Sini nyökkäili, kuunteli, joskus kosketti naisen olkapäätä.
Siinä oli läheisyyttä, molemminpuolista tuntemista. 10 minuutin kuluttua Sini nousi, mutta ennen lähtöä hän otti jotain laukustaan, valkoisen kirjekuoren, ja ojensi sen vanhalle naiselle. Nainen epäröi, mutta otti sen. Sini vilkutti viimeisen kerran ja lähti. Mikael odotti, kunnes Sini katosi näkyvistä. Sitten nousi ja ylitti puiston jälleen. Vanha nainen tunki kirjekuoren repeytyneiden vaatteidensa alle nähdessään hänet lähestyvän. Sinä taas, hän sanoi tunteettomasti. Minä taas, Mikael vahvisti, istuutuen hänen vierensä. Nainen katsoi häntä sivusilmällä. Mitä haluat? Vastauksia. Sanoin jo. Kysy häneltä. Hän ei halua puhua. Sitten kunnioita sitä. Mikael oli hetken hiljaa katsoen eteenpäin puiston vilkastuvaan liikkeeseen. Hän antoi sinulle rahaa äsken. Vanha nainen ei kiistänyt. Antoi. Miksi? Koska hänellä on sydän, jota et luultavasti koskaan ymmärrä. Mikael käänsi kasvonsa häneen. En ole vihollinen tässä. Et, nainen päästi lyhyen naurun. Olet hänen työnantajansa. Elät maailmassa, johon hän ei koskaan pääse. Ja silti olet täällä tutkimassa. Haluat tietää asioita, jotka eivät kuulu sinulle. Jos tuo ei ole vihollinen, en tiedä mikä on. Hän tunsi iskun. Jokainen sana osui, mutta ei peräytynyt. Haluan vain ymmärtää miksi. Hallitaksesi, käyttääksesi häntä vastaan? Ei. Koska välitän. Lause tuli ennen kuin hän ehti ajatella. Vanha nainen tuijotti häntä yllättyneenä. Sitten päästi toisen naurun, tällä kertaa pidemmän. Sinä välität. Hän toisti ikään kuin testaisi sanoja. Sinun kaltaisesi miehet eivät välitä mistään muusta kuin omasta kukkarostaan. Et tunne minua. Tunnen tarpeeksi. Tunnen kalliin puvun, tuontikellon, tavan katsoa minua kuin olisin roskaa. En koskaan mitä? Koskaan katsonut minua inholla? Koskaan ajatellut, että olen ongelma, jonka kaupungin pitäisi ratkaista? Hän keskeytti hänet ääni nousemassa hieman. Tiedän, mitä sinun kaltaiset ihmiset ajattelevat. Mikael laski päätään. Hän oli oikeassa, ainakin osittain. Hän oli aina katsonut hänen kaltaisiaan ihmisiä ja kääntänyt katseensa. Aina ajatellut, ettei se ollut hänen ongelmansa, kunnes nyt. Haluan muuttaa sen, hän sanoi hiljaa. Vanha nainen katsoi häntä pitkään, sitten huokaisi. Jos todella haluat ymmärtää, lopeta kysyminen ja ala nähdä. Nähdä mitä? Hänen kipunsa. Kipua, jota hän kantaa joka päivä. Ja ehkä, vain ehkä, ymmärrät miksi hän tekee mitä tekee. Mikael vaikeni. Vanha nainen nousi penkiltä, otti tyhjän kahvimukin ja heitti sen läheiseen roskikseen. Sitten palasi, otti kulutetun kangaskassinsa ja alkoi kävellä pois. Odota, Mikael huusi. Hän pysähtyi, mutta ei kääntynyt. Mikä on nimesi? Nainen epäröi. Aino, hän toisti. Kiitos. Hän ei vastannut, vain jatkoi kävelyä katoaen puiston puiden lomaan. Mikael jäi yksin penkille miettien hänen sanojaan. Kipua, jota Sini kantoi. Mikä kipu? Ja miksi hän yhtäkkiä välitti niin paljon? Seuraavina päivinä Mikael muutti rutiiniaan. Alkoi saapua toimistolle aikaisemmin, mutta kävi aina puistossa ensin. Tarkkaili kaukaa Siniä ja Ainoa, päivittäistä rituaalia, kahvia, lyhyttä keskustelua, kirjekuorta, joka joskus ilmestyi. Hän ei koskaan lähestynyt uudestaan, vain tarkkaili. Ja mitä enemmän tarkkaili, sitä enemmän huomasi yksityiskohtia. Tapa, jolla Sini katsoi Ainoa, ei ollut sääliä. Se oli jotain syvempää, tunnustamista, ehkä jopa rakkautta, ja Aino, ankaruudestaan huolimatta, otti kaiken vastaan hiljaisella kiitollisuudella. Siinä oli historiaa, menneisyyttä, salaisuuksia. Mikael alkoi myös kiinnittää enemmän huomiota Siniin töissä. Hän ei ollut koskaan huomannut aikaisemmin, mutta nyt näki. Hän oli hiljainen, mutta ei ujo, tarkkaavainen, työskenteli huolellisesti, yksityiskohtiin keskittyen. Ja aina tuossa katseessa oli surun sävy, ikään kuin kantaen jotain liian raskasta hartioilleen. Eräänä iltapäivänä Mikael meni alas kerrokseen, jossa Sini työskenteli. Hän keksi jonkin tekosyyn haluavansa tarkistaa toimistojen siivouksen. Sini siivosi kokoushuonetta pyyhkien lasipöytiä. Hän pysähtyi ovelle. Sini, hän kääntyi yllättyneenä. Herra, voinko puhua kanssasi hetken? Hän epäröi, mutta nyökkäsi, laski pyyhkeen sivuun ja katsoi häntä odottaen. Halusin pyytää anteeksi, Mikael aloitti. Sini rypisti otsaansa. Anteeksi? Mistä? Siitä, että olin tunkeileva.
Siitä, että sä painostin sinua puhumaan jostakin, mikä selvästi on tuskallista. Hän räpytteli silmiään yllättyneenä. Teidän ei tarvitse pyytää anteeksi. Tarvitsee. Minulla ei ole oikeutta tulla elämääsi näin. Sini oli hetken hiljaa tutkien häntä. Miksi välitätte? Hän kysyi matalalla äänellä. Mikael ei tiennyt, mitä vastata. Hän ei itsekään ymmärtänyt. En tiedä, hän myönsi. Mutta välitän. Sini käänsi katseensa pois. Hän on äitini. Sanat putosivat kuin paino Mikaelin rintaan. Hän jäi paikoilleen prosessoiden. Aino on äitisi. Sini nyökkäsi yhä katsomatta häntä. Hän kasvatti minut yksin. Työskenteli koko elämänsä antaakseen minulle paremman elämän, mutta 3 vuotta sitten hän menetti työnsä, menetti kotinsa, menetti kaiken, ja minä en ehtinyt auttaa ajoissa. Hänen äänensä alkoi pettää. Mikael astui askeleen eteenpäin. Sini, olin myös työtön. Ei ollut rahaa, ei mitään. Kun vihdoin sain tämän työn täällä, hän oli jo kadulla. Yritin saada hänet pois sieltä. Yritin vuokrata paikan meille 2, mutta hän ei suostunut. Sanoi, että minun täytyy huolehtia itsestäni ensin, että hän pärjää. Kyynelet alkoivat valua Sinin poskia pitkin. Hän pyyhki ne nopeasti, häpeissään. Joten teen mitä voin. Vien kahvia, vien ruokaa, vien rahaa kun jää yli. Mutta se ei koskaan riitä. Koskaan. Hänen äänensä katosi. Mikael tunsi rinnan kiristyvän. Ajattelematta hän lähestyi ja laski kätensä hänen olkapäälleen. Teet mitä voit, se on jo paljon, Sini pudisti päätään. Ei ole, hän on kadulla. Äitini nukkuu puiston penkillä, palelee, nälkää näkee, enkä pysty saamaan häntä pois sieltä, koska hän ei hyväksy apuasi. Koska hän on itsepäinen, ylpeä. Luulee olevansa taakka, että luovun elämästäni huolehtiakseni hänestä, mutta hän ei ymmärrä, että hän on elämäni. Kaikki mitä minulla on, kaikki mitä olen, on hänen ansiostaan. Mikael vaikeni. Ei tiennyt mitä sanoa. Ei ollut sanoja tuolle, vain puhdasta, raakaa kipua. Olen pahoillani. Se oli kaikki mitä hän sai sanottua. Sini pyyhki kasvonsa ja hengitti syvään. Voinko palata työhön nyt? Totta kai. Hän otti pyyhkeen takaisin ja jatkoi pöydän pyyhkimistä. Mikael seisoi vielä hetken katsellen häntä. Sitten lähti, mutta keskustelu ei poistunut hänen päästään. Sinä yönä hän ei taas nukkunut, ajatteli Siniä, Ainoa, kaikkea mitä hänellä oli ja kaikkea mitä heillä ei ollut. Ja ensimmäistä kertaa pitkään aikaan Mikael tunsi itsensä pieneksi. Seuraavana päivänä hän teki päätöksen, soitti lakimiehilleen ja pyysi valmistamaan asiakirjoja. Sitten soitti kiinteistövälittäjälle ja kysyi muutamia kysymyksiä. Iltapäivällä hän meni taas alas Sinin kerrokseen. Täytyy puhua taas kanssasi. Sini katsoi häntä huolestuneena. Teinkö jotain väärää, herra? Et. Päinvastoin. Minulla on ehdotus. Hän lopetti tekemisensä. Millainen ehdotus? Minulla on asunto, kiinteistö, jonka mä ostin vuosia sitten sijoituksena. Se on tyhjä, kalustettu, valmis asumiseen. Sini rypisti otsaansa. Ja haluan sinun ja äitisi asuvan siellä. Hiljaisuus, joka seurasi, oli painava. Sini tuijotti häntä kuin tämä olisi puhunut toisella kielellä. Vitsailetteko? En. Miksi? Miksi tekisitte noin? Mikael hengitti syvään. Koska voin ja koska se on oikein. Sini pudisti päätään, astuen askeleen taaksepäin. En voi ottaa vastaan. Miksi et? Koska en voi maksaa. En pyydä maksua. Mitä sitten pyydätte? Mikael epäröi. Hän ei ollut ajatellut sitä. Ei halunnut mitään vastineeksi, mutta tiesi, ettei Sini ottaisi hyväntekeväisyyttä vastaan. Ei mitään. Haluan vain auttaa. Kukaan ei auta ilmaiseksi. Kaikki haluavat jotain. Minä en halua mitään, Sini. Haluan vain, että sinulla ja äidilläsi on paikka asua. Arvokas paikka. Sini rypisti kätensä, silmät kiilsivät jälleen. Ja kun kyllästytte olemaan kiltti, kun päätätte, ettei se kannata, mitä meille tapahtuu, sitä ei tapahdu. Mistä voin olla varma? Mikael ei tiennyt, mitä vastata. Hänellä oli oikeus epäillä. Hän oli vieras, työnantaja, joku, joka ei ollut koskaan osoittanut kiinnostusta hänen elämäänsä muutamaan päivään asti. Et voi, hän myönsi. Voit vain luottaa. Sini päästi huumorin tunteen naurun. Luottaa? Totta kai. Hän otti pyyhkeen takaisin ja palasi työhön ignorauden häntä. Mikael seisoi siinä vielä hetken, sitten lähti. Mutta hän ei luovuttanut. Tiesi, että hänen täytyi voittaa hänen luottamuksensa jotenkin. Seuraavina päivinä Mikael jatkoi ilmestymistään aina pienillä eleillä, toi kahvia Sinille työpäivän aikana.
Kysyi kuinka hän voi. Keskusteli yksinkertaisista asioista, työstä, säästä, ei mitään tunkeilevaa. Sini alkoi vähitellen laskea vartijaan. Ei paljon, mutta tarpeeksi, jotta ei jättänyt häntä täysin huomiotta. Ja Mikael huomasi jotain. Hän piti siitä, että oli hänen läheisyydessään, piti hänen äänestään kuullessaan, piti tavasta, jolla hän näki maailman ystävällisesti, toiveikkaasti, vaikka kaiken jälkeen. Eräänä aamuna hän löysi hänet taas puistosta. Sini istui penkillä Ainon kanssa keskustellen. Mikael pysähtyi muutaman metrin päähän lähestymättä, vain tarkkaillen, ja kun Sini nousi lähteäkseen, hän seurasi, ei läheltä, vain kaukaa varmistaen, että hän pääsi turvallisesti töihin. Hän ei tiennyt, miksi teki niin, ei ymmärtänyt, mitä hänelle tapahtui, mutta ei voinut lopettaa. Sinä iltapäivänä Sini kohtasi hänet. Te seuraatte minua. Mikael pysähtyi keskellä käytävää. En minä, vain näin teidät tänä aamuna puistossa. Ja eilen ja toissapäivänä hän ei kiistänyt. Haluan vain varmistaa, että olet kunnossa. Miksi? En ole teidän vastuullanne. Tiedän, mutta välitän. Sini rypisti käteensä. Teidän täytyy lopettaa tämä. Mikä? Tämä pakkomielle. Mikä se sitten onkin, olette outo. Mikael tunsi iskun. Hän oli oikeassa. Hän käyttäytyi oudosti, tunkeilevasti. Hän astui askeleen taaksepäin. Anteeksi, en halunnut saada sinua tuntemaan olosi epämukavaksi. Sini huokaisi. Kuulkaa, arvostan apua, todella. Mutta teidän täytyy ymmärtää, etten tarvitse suojelusta. En tarvitse pelastajaa. Tarvitse vain työskennellä, ansaita rahani ja huolehtia äidistäni. Siinä kaikki. Ymmärrän. Ymmärrätkö todella? Mikael katsoi hänen silmiinsä. Ymmärrän, että olet vahva. Ymmärrän, että olet selvinnyt tästä yksin pitkään, mutta se ei tarkoita, että sinun täytyy jatkaa yksin. Sini vaikeni. Ensimmäistä kertaa hänellä ei ollut vastausta. Mikael käytti tilaisuutta hyväkseen. Anna minun auttaa. En työnantajana, en jonain, joka haluaa jotain vastineeksi, vaan kuin joku, joka välittää. Ja mitä sinä saat tästä? Ei mitään. Ehkä mahdollisuuden olla parempi ihminen. Sini tutki häntä pitkään. Sitten vihdoin hänen hartiansa rentoutuivat. Onko asunto yhä saatavilla? Mikael tunsi sydämensä kiivastuneen. On. Ajattelen asiaa. Ota aikaa niin paljon kuin tarvitset. Hän nyökkäsi ja lähti. Mikael jäi seisomaan käytävällä yksin, mutta outo tunne rinnassa. Toivo. Hänellä oli toivo, että ehkä, vain ehkä, hän voisi tehdä eron heidän elämissään. Ja ehkä prosessissa löytää, kuka hän todella oli kaiken tuon rahan ja vallan alla. 2 päivää myöhemmin Sini koputti hänen toimistonsa ovelle. Mikael nosti katseensa pöydällä olevista asiakirjoista. Sisään. Hän avasi oven ja jäi seisomaan hermostuneena. Puhuin äitini kanssa. Mikael nousi välittömästi. Ja? Hän ei halua hyväksyä, mutta yritä vakuuttaa. Tai ainakin yritän. Mitä hän sanoi? Että ei halua olla taakka. Ettei luota tuntemattomiin, että on parempi pysyä missä on. Mikael kiersi pöydän. Ja sinä? Mitä sanoit? Että hän ei ole taakka. Ettei meillä ole vaihtoehtoa. Että tarvitsen hänet turvassa. Sinin ääni vapisi hieman. Mikael lähestyi. Haluatko, että puhun hänen kanssaan? Sini epäröi. En tiedä, auttaako se. Voin yrittää. Sitten yritä. Mennään nyt. Nyt. Sini räpytteli yllättyneenä, mutta nyökkäsi. He lähtivät toimistosta yhdessä, menivät hissiin ja ajoivat pysäköintihalliin. Mikael hylkäsi kuljettajan ja ajoi itse. Sini istui hiljaa matkustajan paikalla katsellen ulos ikkunasta. Kun he saapuivat puistoon, Aino oli tutulla penkillään. Hän nosti katseensa nähdessään heidän lähestyvän ja kavensi silmänsä. Mitä sinä taas haluat? Hän sanoi katsoen Mikaelia. Puhua. Olemme jo puhuneet. Ei tästä. Aino ripisti kätensä. Sini kertoi sinulle, eikö? Kertoi. Ja nyt haluat pelata sankaria. Haluat pelastaa köyhän kadun naisen. Mikael istuutui hänen vierensä penkille. Sini jäi seisomaan hermostuneena. Tässä ei ole kyse siitä, hän sanoi. Tämä on mahdollisuuden antamisesta sinulle ja tyttärellesi. Mahdollisuus elää arvokkaasti. Arvokkuus, Aino toisti sarkasmilla. Arvokkuus ei asu lainaamassasi asunnossa. Arvokkuus ei tule rikkaan suosiosta. Mistä se sitten tulee? Aino tuijotti häntä. Taistelusta, selviytymisestä, siitä ettei myy itseään. En pyydä sinua myymään itseäsi. Tarjoan apua. Ja miksi uskon sinuun?
Miksi uskoisin, että et ota kaikkea takaisin, kun kyllästyt? Mikael hengitti syvään. Koska allekirjoitan sopimuksen, joka takaa, että sinä ja Sini voitte asua tuossa asunnossa niin kauan kuin haluatte, ilman kustannuksia, ilman ehtoja. Vain sitä. Aino vaikeni. Sini lähestyi. Äiti, ole hyvä. Hyväksy. Hän ei vastannut. En kestä nähdä sinua enää täällä. En kestä tietää, että palelet, näet nälkää. Ole hyvä. Sinin ääni murtui. Aino katsoi tytärtään ja ensimmäistä kertaa Mikael näki jotain muuttuvan noissa väsyneissä silmissä. Rakkautta, huolta. Tyttö, ole hyvä. Sini toisti kyyneleet silmissä. Tee tämä minun tähteni. Ellet itsesi, tee minun tähteni. Aino sulki silmänsä ja huokaisi. Kun avasi ne uudelleen, siellä oli antautuminen. Selvä, mutta jos hän yrittää mitään, lähden. Sini hymyili kyyneleiden läpi ja halasi äitiään. Mikael tunsi jotain outoa rinnassaan taas. Jotain, mitä ei ollut tuntenut vuosiin. Ehkä se oli onnellisuus, ehkä vain tunne siitä, että oli tehnyt jotain oikein. Mennäänkö nyt? Hän kysyi. Aino katsoi häntä. Nyt, nyt. Hän epäröi, mutta otti kuluneen kangaskassinsa ja nousi. He kolme kävelivät autolle. Aino astui takapenkille katsellen ympärilleen epäluuloisesti. Sini istui hänen viereensä pitäen kädestä. Mikael ajoi hiljaa viemällä heidät asuntoon, joka muuttaisi kaiken. Kun saapuivat, Aino astui ulos autosta ja katsoi rakennusta. Se oli yksinkertainen, mutta hyvin hoidettu, turvallisella alueella. Mikael avasi asunnon oven ja antoi naisten mennä ensin. Sini astui sisään hitaasti katsellen ympärilleen silmät suurina. 2 makuuhuonetta, olohuone, keittiö, kylpyhuone. Kaikki puhdasta, kaikki kalustettua, kaikki valmiina. Aino pysähtyi keskelle olohuonetta kassi kädessä, tietämättä mitä tehdä. Sini kääntyi Mikaelin puoleen kyyneleet valuessa kasvoilla. Kiitos, hän kuiskasi. Kiitos. Mikael vain nyökkäsi. Ei tiennyt mitä sanoa. Sitten jätti heidät kahdestaan ja lähti. Mutta ennen kuin sulki oven, hän kuuli itkun, heidän molempien, helpotuksen, kiitollisuuden, toivon. Ja ensimmäistä kertaa pitkään aikaan Mikael lähti sieltä tuntien elämällään olevan tarkoitus. Seuraavina viikkoina kaikki muuttui. Sini jatkoi työskentelyä, mutta nyt hänessä oli erilainen hohde. Hän hymyili enemmän, puhui enemmän, oli kevyempi, ja Mikael, huomaamattaan, alkoi etsiä tekosyitä nähdäkseen hänet. Meni alas hänen kerrokseensa useammin, keksi kokouksia, joita ei ollut, pyysi raportteja, joita ei tarvinnut, vain voidakseen jutella hänen kanssaan, ja Sini alkoi vähitellen huomata. Hän ei sanonut mitään, mutta huomasi katseet, tavan, jolla hän aina löysi keinon olla lähellä, ja hämmästyksekseen hän ei välittänyt. Päinvastoin, hän alkoi odottaa noita hetkiä, alkoi pitää hänen läsnäolostaan, ja se pelotti häntä. Eräänä iltapäivänä Mikael kutsui hänet kahville, ei toimistolle, ulos, kahvilaan yrityksen lähellä. Sini epäröi, mutta hyväksyi. He istuivat nurkkapöytään, kaukana uteliailta katseilta. Mikael tilasi 2 kahvia ja oli hetken hiljaa pyöritellen kuppia. Kuinka äitisi voi? Hän kysyi. Hyvin, paremmin. Hän on yhä totuttelemassa, mutta on onnellinen. Entä sinä? Sini hymyili. Olen helpottunut. Kiitollinen. En vielä usko, että tämä on totta. Se on totta. Ja ansaitset sen. Hän laski katseensa. En tiedä ansaitsenko, mutta olen kiitollinen. Mikael kumartui hieman eteenpäin. Sini, minun täytyy kertoa sinulle jotain. Hän nosti katseensa uteliaana. Mitä? Hän epäröi. Ei ollut hyvä sanoissa, ei koskaan ollut, mutta täytyi sanoa. Minä en tehnyt tätä vain hyvyydestä tai auttaakseni. Tein, koska välitän sinusta. Todella, Sini jähmettyi. Hänen sydämensä kiihtyi. Sanoitteko mitä luulen sanovan? Sanon, että pidän sinusta, että ajattelen sinua koko ajan, että minä en tiedä mitä tapahtuu minulle, mutta tiedän, että se liittyy sinuun. Hiljaisuus heidän välillään oli pitkä. Sini ei tiennyt mitä sanoa, ei odottanut tätä, ei ollut valmis. Minä en tiedä mitä sanoa, hän myönsi ääni värisevän. Ei tarvitse sanoa mitään nyt, halusi vain että tiedät. Sini katsoi häntä, tuota miestä, joka muutama viikko sitten oli vain hänen työnantajansa, ja nyt oli mitä? Hän ei tiennyt, mutta tiesi tuntevansa jotain myös, jotain, joka pelotti ja lämmitti samaan aikaan. Minun täytyy ajatella, hän sanoi hiljaa. Totta kai,
Ota aikaa niin paljon kuin tarvitset. He lopettivat kahvin hiljaisuudessa, mutta se oli erilainen hiljaisuus, täynnä odotusta, täynnä mahdollisuuksia. Ja kun he erosivat, Sini lähti sieltä, sydän hakkaamassa ja mieli täynnä kysymyksiä. Sinä yönä hän puhui Ainon kanssa, kertoi kaiken kutsusta, keskustelusta, hänen tunteistaan. Aino kuunteli hiljaa istuen uuden asunnon sohvalla teekuppi käsissä. Ja mitä sinä tunnet? Hän kysyi, kun Sini lopetti. En tiedä, luulen, että pidän hänestä myös, mutta pelkään. Mitä pelkäät? Että tämä on valhetta, että hän kyllästyy, että hän ymmärtää, etten ole tarpeeksi hänelle. Aino laski kupin sivuun ja tarttui tyttärensä käteen. Tyttö, olet tarpeeksi, olet aina ollut, mutta vain sinä voit päättää, kannattaako ottaa riski. Sini katsoi äitiään. Entä jos menee pieleen? Entä jos onnistuu? Sini pysyi hereillä koko yön ajatellen äidin sanoja. Entä jos onnistuu? Kysymys kaikui hänen päässään kuin kello, joka ei lakannut soimasta. Hän tuijotti makuuhuoneen kattoa tilaa, joka nyt oli hänen, jonka Mikael oli antanut pyytämättä mitään vastineeksi. Tai ainakin sitä hän sanoi, mutta nyt oli pyytänyt. Ei selkeillä sanoilla, mutta oli pyytänyt. Pyytänyt mahdollisuutta, pyytänyt häntä harkitsemaan jotain, joka ylitti työnantajan ja työntekijän, jotain, joka pelotti ja innosti yhtä aikaa. Sini nousi sängystä, kun aurinko alkoi nousta, peseytyi, pukeutui työasuun ja lähti aikaisemmin kuin tavallisesti. Täytyi ajatella, tarvitsi ilmaa, mutta kun saapui yrityksen rakennuksen sisäänkäynnille, Mikael oli siellä nojaten autoonsa odottaen. Hän oli ilman takkia, vain valkoinen paita ja solmio hieman löysällä, näytti väsyneeltä. Sini pysähtyi muutaman metrin päähän. Nukuitko? En paljoa, hän myönsi työntäen itsensä pois autosta. Mieti, vaihdoinko kaiken eilen. Et vaihtanut. Ei, Sini astui muutaman askeleen eteenpäin. Ei, teit vain minut hämmentyneeksi. Anteeksi, se ei ollut tarkoitukseni. Tiedän, mutta se tapahtui. Mikael työnsi kädet taskuihinsa, näyttäen haavoittuvaisemmalta kuin koskaan ennen. Ja nyt tarvitsen tietää, oletko tosissasi, ettei tämä ole vain uteliaisuutta tai tylsyyttä tai mitä tahansa. Ei ole, hän sanoi tiukasti. Sini, en ole koskaan ollut hyvä sanoissa. En ole koskaan ollut hyvä näyttämään, mitä tunnen, mutta siitä lähtien, kun todella tapasin sinut, siitä kun näin, kuka todella olet, en voi lopettaa ajattelemasta sinua. Eikä tämä ole siitä, mitä voit antaa minulle. Se on siitä, kuka olet. Tavasta, jolla rakastat äitiäsi. Hyvyydestä, joka sinulla on kaiken jälkeen, mitä olet kokenut. Minä haluan olla osa sitä. Haluan olla osa elämääsi. Sini tunsi sydämensä lähtevän laukkaan. Kukaan ei ollut koskaan puhunut hänelle noin. Kukaan ei ollut koskaan katsonut häntä ja nähnyt jotain muuta kuin henkilö, joka taisteli selviytyäkseen. Oletko varma tästä? Hän kysyi ääni hiljaisena. Olen, koska maailmamme ovat hyvin erilaiset. Olet rikas, olen köyhä, sinulla on valtaa, minulla ei mitään. Ihmiset puhuvat, tuomitsevat. Anna heidän puhua, ei ole noin yksinkertaista. Miksei? Sini sulki silmänsä hetkeksi hengittäen syvään, koska olen jo kärsinyt paljon, jo menettänyt paljon, ja jos antaudun tälle ja luovutat, en tiedä pystynkö nousemaan ylös enää. Mikael astui askeleen lähemmäksi, aivan lähelle häntä nyt. En aio luovuttaa, lupaan. Lupaukset on helppo antaa, vaikea pitää, tiedän, mutta anna minun todistaa. Anna minun näyttää, että olen tosissani. Sini avasi silmänsä ja katsoi häntä. Siellä oli vilpittömyyttä, pelkoa myös. Hän pelkäsi tulla torjutuksi, pelkäsi olevansa riittämätön. Ja jotenkin se rauhoitti häntä, koska se tarkoitti, että hänkin riskeerasi jotain. Selvä, hän sanoi lopulta. Mikaelin silmät loistivat. Selvä, mutta hitaasti, ilman kiirettä, ilman painetta. Hän hymyili, aito hymy, joka muutti hänen koko kasvonsa. Hitaasti, osaan hitaasti. Sini hymyili takaisin ja ensimmäistä kertaa pitkään aikaan tunsi jotain, joka muistutti toivosta. Ei toivoa selviytyä, vaan toivoa elää todella. Seuraavat päivät olivat outoja ja samaan aikaan lohduttavia. Mikael jatkoi ilmestymistään, mutta nyt se oli erilaista. Hän toi kahvia hänelle aamuisin, kysyi hänen päivästään. Joskus kun työpäivä päättyi, he kävelivät yhdessä hänen bussipysäkilleen. He keskustelivat kaikesta
ja ei mistään. Hänen lapsuudestaan, unelmista, jotka hän oli hylännyt seuratakseen perheen yritystoimintaa. Hänen lapsuudestaan, kuinka äiti työskenteli 3 työssä laittaakseen ruokaa pöytään, ja joka keskustelulla etäisyys heidän välillään pieneni. Tämä ei ollut vain vetovoimaa, se oli yhteyttä, ymmärrystä siitä, että vaikka tulivat eri maailmoista, he jakoivat jotain olennaista. Yksinäisyyttä. Mikaelilla oli kaikki, mutta ei ketään. Sinillä ei ollut mitään, mutta oli äiti, ja nyt ehkä hänellä oli hänet myös. Eräänä iltana Mikael kutsui hänet illalliselle. Ei kalliiseen ravintolaan, vaan yksinkertaiseen paikkaan, vilkkaalla kadulla keskustassa, missä myytiin kotiruokaa. Sini hyväksyi. Hän pukeutui parhaaseen mekkoonsa, yksinkertainen, tummansininen mekko, jonka oli ostanut kirpputorilta vuosia sitten. Mikael ilmestyi ilman pukua, vain farkut ja valkoinen paita. Hän näytti nuoremmalta niin, kevyemmältä. He söivät illallisen keskustellen typeryyksistä, elokuvista, joista pitivät, musiikista, paikoista, joissa halusivat käydä. Ja lopussa, kun hän vei hänet kotiin, pysäytti auton rakennuksen eteen ja oli hetken hiljaa. Kiitos, hän sanoi. Mistä? Että annoit minulle mahdollisuuden, ettet luovuttanut minusta ennen kuin todella tiesit, kuka olen, Sini hymyili. Sinäkin annoit minulle mahdollisuuden, näit minut, kun kukaan muu ei nähnyt. Mikael kumartui hieman lähemmäksi. Sini tunsi sydämensä kiihtyvän. Hän oli niin lähellä, että hän tunsi hänen lämpönsä. Ja sitten, hitaasti, hän painoi otsansa hänen otsansa vasten. Ei suudellut, vain pysyi siinä hengittäen yhdessä, jakaen hiljaisen läheisyyden hetken, ja Sinille se oli merkityksellisempää kuin mikään suudelma olisi voinut olla. Hyvää yötä, hän kuiskasi. Hyvää yötä. Hän astui ulos autosta ja meni rakennukseen, mutta ennen kuin nousi ylös, katsoi taakseen. Mikael oli yhä siellä katsomassa. Hän vilkutti takaisin, ja he molemmat hymyilivät kuin 2 rakastunutta teini-ikäistä. Seuraavina viikkoina heidän suhteensa syveni. Mikael alkoi vierailla asunnossa. Alussa Aino oli epäluuloinen. Katsoi häntä katseella, joka sanoi selvästi, että hän piti silmällä, mutta vähitellen hän alkoi huomata, että Mikael oli erilainen kuin oli kuvitellut. Hän auttoi tiskaamaan astiat illallisen jälkeen, keskusteli hänen kanssaan yksinkertaisista asioista, toi kukkia joka kerta kun tuli, eikä koskaan kohdellut kumpaakaan heistä alempana. Aino alkoi rentoutua, ja eräänä iltana, kun Sini oli makuuhuoneessa, Aino kutsui Mikaelin keittiöön. Voinko puhua kanssasi hetken? Mikael näytti yllättyneeltä, mutta suostui. Totta kai. Aino ripisti kätensä ja tuijotti häntä. Pidätkö todella tyttärestäni? Pidän paljon. Eikä tämä ole, koska hän on kaunis tai koska haluat tuntea itsesi hyväksi. Ei, se on, koska hän saa minut haluamaan olla parempi ihminen, koska kun olen hänen kanssaan tunnen oloni täydelliseksi. Aino tutki hänen kasvojaan pitkän hetken, sitten huokaisi. Näytät vilpittömältä. Olen. Mutta jos satut häneen, vannon, että löydän sinut, eikä se ole kaunista. Mikael ei voinut välttää pientä hymyä. Ymmärretty. Aino nyökkäsi ja palasi olohuoneeseen. Sini tuli makuuhuoneesta juuri silloin katsoen uteliaana. Mistä keskustelitte? Ei mistään erikoisesta, Aino vastasi, mutta hänen silmissään oli erilainen kiilto, hyväksyntä. Sini katsoi Mikaelia, joka vain kohautti olkiaan, mutta hän tiesi, että jotain oli muuttunut, ja se teki hänet vielä onnellisemmaksi. 2 kuukautta myöhemmin Mikael kutsui Sinin tutustumaan kotiinsa, ei kattohuoneistoon, jossa hän asui kaupungissa, vaan rantataloon, jonka hän oli perinyt vanhemmiltaan. Sini epäröi. Se oli iso askel, mutta suostui. He matkustivat lauantai-aamuna. Talo oli 3 tunnin ajomatkan päässä kaupungista, rauhallisella rannalla, kaukana Vilskeestä. Kun saapuivat, Sini jäi sanattomaksi. Talo oli valtava, mutta viihtyisä, suuret ikkunat suoraan merelle. Mikael avasi oven ja antoi hänen mennä ensin sisään. Sini käveli hitaasti, katsellen jokaista yksityiskohtaa. Valokuvat seinällä, vanhat huonekalut, meren tuoksu, joka tuli avoimista ikkunoista. Tämä on kaunista, hän sanoi kääntyen hänen puoleensa. Tämä oli äitini lempipaikka, Mikael kertoi pehmeällä äänellä.
Hän sanoi, että täällä hän pystyi hengittämään, pystyi olemaan oma itsensä. Entä sinä? Hän mietti hetken. Nyt pystyn, koska olet täällä. Sini tunsi silmiensä kihelmöivän. Hän tiesi aina, mitä sanoa. Löysi aina oikeat sanat, vaikka sanoi, ettei ollut hyvä niissä. He viettivät päivän yhdessä, kävelivät rannalla, keskustelivat kaikesta, tulevaisuudesta, mitä halusivat, peloista ja unelmista, ja kun aurinko alkoi laskea, he istuivat hiekalla vierekkäin tarkkailleen horisonttia. Haluan kysyä sinulta jotain, Mikael sanoi muroen hiljaisuuden. Mitä? Haluan sinun olevan tyttöystäväni. Virallisesti. Sini käänsi kasvonsa häneen yllättyneenä. Virallisesti? Kyllä. Haluan kaikkien tietävän. Haluan sinun tietävän, että olen tosissani. Että tämä ei ole ohimenevää. Että haluan rakentaa jotain todellista kanssasi. Sini tunsi kyyneleiden valuvan. Hän oli odottanut niin kauan tätä. Jonkun, joka näkisi hänet. Jonkun, joka rakastaisi häntä. Ja nyt se tapahtui. Kyllä, hän sanoi hymyillen kyyneleiden läpi. Haluan. Mikael hymyili ja ensimmäistä kertaa suuteli häntä. Se oli lempeä suudelma, täynnä lupauksia. Ja kun he erosivat, molemmat hymyilivät kuin kaksi ihmistä, jotka olivat vihdoin löytäneet, mitä etsivät. Seuraavana päivänä, kun he palasivat kaupunkiin, kaikki näytti erilaiselta, kirkkaammalta, kevyemmältä. Sini kertoi Ainolle heti kotiin päästyään. Äiti hymyili ja halasi tytärtään tiukasti. Ansaitset olla onnellinen, tyttäreni. Olet aina ansainnut, Sini itki äidin olkapäällä. Itki helpotuksesta, onnesta, kiitollisuudesta. Ja kun he erosivat, Aino piti tyttärensä kasvoja käsissään. Nauti jokaisesta hetkestä, koska elämä on liian lyhyt tuhlataksesi mahdollisuuksia olla onnellinen. Sini nyökkäsi ja lupasi itselleen tekevänsä juuri niin. Seuraavina kuukausina heidän suhteensa kukoisti. Mikael esitteli Sinin ystävilleen, liikekumppaneilleen, kaikille, jotka olivat tärkeitä. Alussa oli katseita, kommentteja, tuomitsemista, mutta Mikael ei välittänyt, ja Sini oppi olemaan välittämättä myös, koska se mitä heillä oli todellista, oli totta, eikä kukaan voinut ottaa sitä heiltä. Sini jatkoi työskentelyä yrityksessä, mutta Mikael vaati hänen käyvän kurssilla jotain, mitä hän oli aina halunnut, mutta ei koskaan ollut saanut mahdollisuutta. Sini valitsi hallinnon, halusi oppia, halusi kasvaa, ja Mikael tuki häntä joka askeleella, maksoi kurssin, auttoi opinnoissa, juhli jokaista hyvää arvosanaa kuin se olisi ollut hänen oma, ja Sini rakastui häneen yhä enemmän joka päivä. Ei rahan takia, ei sen takia, mitä hän saattoi tarjota, vaan sen takia, kuka hän oli hänen kanssaan. Haavoittuvainen, aito, inhimillinen. Vuosi myöhemmin Mikael kosi Siniä. Se oli yksinkertainen ilta kotona illallisen jälkeen. Aino oli juuri mennyt nukkumaan. Sini tiskasi astioita, kun Mikael lähestyi takaa ja halasi häntä. Anna minun tehdä tämä, hän sanoi ottaen sienen hänen kädestään. Sini nauroi. Sinun ei tarvitse, tiedän, mutta haluan. Hän kääntyi hänen puoleensa hymyillen, ja sitten hän näki. Mikael oli polvillaan, laatikko kädessään. Sinin sydän pysähtyi. Mitä teet? Jotain, mitä minun olisi pitänyt tehdä kuukausia sitten, hän sanoi avaten laatikon. Sisällä oli yksinkertainen valkokultainen sormus pienellä timantilla. Sini, muutit elämäni. Näytit minulle, mitä on rakastaa todella, mitä on tulla todella rakastetuksi, enkä halua viettää yhtäkään päivää ilman sinua rinnallani. Menetkö naimisiin kanssani? Sini peitti suunsa käsillään kyyneleet, valuen hallitsemattomasti. Hän ei saanut sanaa suustaan, vain nyökkäili toistuvasti. Mikael hymyili, otti sormuksen laatikosta ja pani sen hänen sormeensa, sitten nousi ja suuteli häntä, syvä suudelma, täynnä rakkautta ja lupauksia. Kun he erosivat, Sini sai vihdoin puhekykynsä takaisin. Kyllä, 1000 kertaa kyllä. He nauroivat yhdessä syleilevän keskellä keittiötä, astiat puolitiessä ja sydän tulvimassa onnesta. Aino ilmestyi makuuhuoneen ovelle unisena. Kun hän näki kohtauksen, hymyili. Mitä missasin? Sini juoksi hänen luokseen ja näytti sormusta. Hän kosi minua, äiti. Hän kosi. Aino halasi tytärtään tiukasti itken myös. Olen niin onnellinen puolestasi, tyttäreni, niin onnellinen. He 3 seisoivat siinä syleilevän, itken ja nauraen samaan aikaan,
Ja tuona hetkenä Sini ymmärsi, että hänellä oli kaikki, mitä oli aina halunnut. Rakkautta, perhettä, tulevaisuutta. Häät järjestettiin 6 kuukautta myöhemmin. Ei mitään suurta, ei mitään näyttävää, vain lähimmät ystävät ja perhe. Sini halusi jotain yksinkertaista ja Mikael kunnioitti sitä. Seremonia oli pienessä kappelissa lähellä rantaa. Aino istui etummaisella rivillä, uusi mekko päällä, jonka Mikael oli ostanut hänelle. Sini astui sisään yksin, ilman huntua, vain yksinkertainen valkoinen mekko ja niittykukkien kimppu. Kun hänen silmänsä kohtasivat Mikaelin, hän tiesi, että tämä oli ikuista. Seremonia oli nopea, sanat sanottiin, lupaukset annettiin. Ja kun pappi sanoi Mikaelin voivan suudella morsiamen, hän veti hänet lähelle ja suuteli kuin se olisi ensimmäinen ja viimeinen kerta. Ihmiset taputtivat, Aino itki, ja Sini tunsi, että vihdoin oli löytänyt paikkansa maailmassa. Juhlat olivat rantatalossa, yksinkertainen live-musiikilla, hyvällä ruualla ja paljon naurua. Sini tanssi Mikaelin kanssa koko illan, ja kun kaikki olivat lähteneet, he istuivat hiekalla paljain, jaloin katsoen merta. Onnellinen? Mikael kysyi pitäen hänen kädestään. Enemmän kuin luulin olevan mahdollista, Sini vastasi nojaen päätään hänen olkapäähänsä. Minäkin. He istuivat siinä hiljaisuudessa vain nauttien toistensa läsnäolosta, ja Sini ajatteli kaikkea, mitä oli tapahtunut. Kuinka hänen elämänsä oli muuttunut täysin. Kuinka yksinkertainen hyvyyden ele, kahvin vieminen äidilleen joka päivä, oli johtanut tähän hetkeen. Hän katsoi Mikaelia. Kiitos, hän sanoi. Mistä? Että näit minut, että valitsit minut, että rakastit minua. Mikael käänsi kasvonsa häneen ja hymyili. Minä kiitän sinua siitä, että annoit minun tulla sisään, että opetit minulle, mitä on todellinen rakkaus. He suutelivat uudelleen aaltojen äänen taustalla ja tuulen hivellessä kasvoja. Ja tuona hetkenä Sini tiesi, että riippumatta mitä tulisi, he olisivat yhdessä, aina. Seuraavat vuodet olivat täynnä haasteita. Sini suoritti hallinnon kurssin ja alkoi työskennellä Mikaelin kanssa yrityksessä, ei työntekijänä, vaan kumppanina. Hänellä oli lahjakkuutta, näkemystä, ja Mikael tunnusti sen. Yhdessä he muuttivat yrityksen, tekivät siitä inhimillisemmän, loivat apuohjelmia työntekijöille, avasivat mahdollisuuksia ihmisille, jotka kuten Sini tulivat alhaalta ja tarvitsivat mahdollisuuden. Ja yritys kasvoi, ei vain taloudellisesti, vaan tarkoituksessa. Aino jatkoi heidän kanssaan asumista. Mikael ei koskaan ehdottanut hänen menevän muualle. Päinvastoin hän rakensi lisäosan taloon, pienen tilan vain hänelle, jossa hänellä oli yksityisyys, mutta oli yhä lähellä tytärtään. Aino alkoi auttaa yrityksen sosiaalisissa projekteissa. Hänellä oli kokemusta kadulta, tiesi mitä ihmiset tarvitsivat, ja hänen äänestään tuli tärkeä. Hän auttoi luomaan turvakoteja, kehittämään uudelleen integraatio-ohjelmia, ja ensimmäistä kertaa elämässään Aino tunsi, että hänellä oli tarkoitus muualla kuin pelkästään selviytyä. 3 vuotta häiden jälkeen Sini huomasi olevansa raskaana. Hän kertoi Mikaelille sunnuntai-aamuna, kun he joivat kahvia parvekkeella. Hän luki sanomalehteä, kun Sini laski raskaustestin pöydälle. Mikael nosti katseensa hämmentyneenä. Sitten näki testin, näki 2 viivaa ja jähmettyi. Oletko raskaana? Sini nyökkäsi hermostuneena. Olen. Mikael pudotti lehden, nousi ja juoksi hänen luokseen, nosti hänet syliin ja pyörähti nauraen ja itken samaan aikaan. Meillä on tulossa vauva! Meillä on tulossa vauva! Sini nauroi syleilevän häntä tiukasti. On! Meillä on! Aino tuli ulos lisäosasta äänien houkuttelemana. Mitä täällä tapahtuu? Tulet isoäidiksi, äiti, Sini sanoi yhä Mikaelin sylissä. Aino peitti suunsa silmät täyttyen kyyneleistä. Isoäiti? Tulen isoäidiksi. He 3 syleilivät itken ja nauraen yhdessä. Ja tuona hetkenä Sini ymmärsi, että elämä oli tehnyt täyden ympyrän. Äidin hoitamisesta kadulla perheen rakentamiseen täynnä rakkautta. Raskaus sujui rauhallisesti. Mikael ei jättänyt Siniä, teki kaiken hänen puolestaan, hieroi jalkoja, valmisti ruokaa, meni jokaiseen lääkärikäyntiin, ja kun vauva syntyi, kaunis tyttö suurilla silmillä ja tummilla hiuksilla, Mikael itki.
Itki kuten ei ollut koskaan ennen. Sini piti tytärtä sylissään ja katsoi häntä. Mitä nimeämme hänet? Mikael katsoi Ainoa, joka oli huoneen nurkassa seuraamassa kaikkea hymy kasvoillaan. Aino, nimeämme hänet Ainoksi. Iso äiti peitti kasvonsa käsillään nyyhkyttäen. Sini hymyili kyyneleet silmissään. Aino on täydellinen. Pikkuinen Aino kasvoi rakkauden ympäröimänä. Kasvoi kuunnellen isoäidin tarinoita, tarinoita taistelusta, selviytymisestä, rakkaudesta, joka ei luovuta, ja kasvoi tietäen, että hän tuli perheestä, joka oli kokenut paljon, mutta ei koskaan luovuttanut. Sini jatkoi työskentelyä, jatkoi kasvamista, mutta ei koskaan unohtanut, mistä tuli. Ei koskaan unohtanut päiviä, jolloin vei kahvia äidilleen puistossa, ja joka viikko poikkeuksetta hän palasi tuohon puistoon. Ei viedäkseen kahvia Ainolle, vaan viedäkseen kahvia, ruokaa ja toivoa muille ihmisille, jotka kokivat, mitä hänen äitinsä oli kokenut. Ja Mikael tuli aina mukaan, he kaksi yhdessä auttamassa, rakastamassa, tekemässä eroa. 10 vuotta päivän jälkeen, jolloin he oikeastaan tapasivat, Sini ja Mikael istuivat samassa puistossa, samalla penkillä, missä kaikki oli alkanut. Pikkuinen Aino leikkimään lähellä isoäiti Ainon tarkkaavaisella katseella. Sini katsoi ympärilleen. Niin paljon oli muuttunut, mutta tuo paikka pysyi samana ja jotenkin se oli lohdullista. Kadutko mitään? Mikael kysyi pitäen hänen kädestään. Sini mietti hetken. Ei, en hetkeäkään. Entä sinä? Koskaan. Olit paras asia, joka minulle on tapahtunut. Sini hymyili ja nojasi päätään hänen olkapäähänsä. Pikkuinen Aino juoksi heidän luokseen nauraen ja hyppäsi äidin syliin. Isoäiti Aino lähestyi hitaasti istuutuen toiselle puolelle. Oletteko kunnossa? Hän kysyi. Olemme, Sini vastasi katsoen äitiä täysin rakkauden silmin. Olemme enemmän kuin kunnossa. Aino hymyili ja tarttui tyttärensä käteen. 4 sukupolvea siinä penkillä paikassa, joka oli nähnyt niin paljon kipua, mutta näki nyt niin paljon onnea. Ja Sini ymmärsi, että kaikki oli ollut sen arvoista. Jokainen kyynel, jokainen vaikeus, jokainen epätoivon hetki, koska kaikki oli johtanut tähän, tuohon täydelliseen rauhan ja rakkauden hetkeen. Tiedätkö, mitä opin tästä kaikesta? Sini sanoi muroen hiljaisuuden. Mitä? Mikael kysyi. Että hyvyyttä ei koskaan tuhlata, että todellinen rakkaus löytää aina tien, ja että ei ole väliä mistä tulet. Tärkeää on minne menet ja kenet valitset ottaa mukaan. Mikael puristi hänen kättään. En olisi voinut sanoa paremmin. Pikkuinen Aino katsoi äitiään. Äiti, miksi tulemme aina tänne? Sini hymyili ja silitti tyttärensä hiuksia. Koska täällä kaikki alkoi, rakkaani. Täällä opin, että yksinkertainen rakkauden ele voi muuttaa kaiken, voi muuttaa koko elämän. Tyttö näytti ajattelevan hetken, joten tulemme tänne muistamaan, juuri niin, muistamaan mistä tulimme ja olemaan koskaan unohtamatta auttaa niitä, jotka tarvitsevat. Pikkuinen Aino nyökkäsi vakavasti, kuin ymmärtäen täydellisesti. Sitten laskeutui äidin sylstä ja juoksi takaisin leikkimään. He 4 jäivät sinne tarkkailemaan. Sini katsoi Mikaelia, sitten äitiä, sitten tytärtään ja tunsi sydämensä tulvivan kiitollisuudesta. Elämä oli ollut kovaa, ollut epäreilua, mutta oli myös ollut antelias. Oli antanut hänelle enemmän kuin hän oli koskaan unelmoinut. Oli antanut rakkautta, oli antanut perheen, oli antanut tarkoituksen ja se oli kaikki. Rakastan sinua, Sini kuiskasi Mikaelille. Rakastan sinua myös, enemmän kuin mitään tässä maailmassa, he suutelivat lempeästi. Aino hymyili katselen heitä, ja pikkuinen Aino huusi kaukaa. Isoäiti, tule leikkimään! Aino nousi nauraen ja meni lapsen perään. Sini ja Mikael jäivät yksin penkille käsi kädessä, hiljaisuudessa, nauttien hetkestä, elämästä, jonka olivat rakentaneet yhdessä, ja Sini ajatteli kaikkea uudelleen, kuinka kahvikuppi oli muuttanut kaiken, kuinka hyvyys oli avannut ovia, kuinka rakkaus oli parantanut haavoja. Hän katsoi taivasta, laskevaa aurinkoa, ja kiitti jokaisesta hetkestä, jokaisesta vaikeudesta, joka toi hänet tähän, jokaisesta ihmisestä, joka ylitti hänen tiensä, ja ennen kaikkea kiitti siitä, että oli ollut rohkea hyväksymään rakkaus, kun se ilmestyi,
koska lopussa se oli sitä, mitä merkitsi. Ei raha, ei asema, ei mitä ihmiset ajattelivat, vaan rakkaus, todellinen rakkaus. Rakkaus, joka parantaa, rakkaus, joka muuttaa, rakkaus, joka kestää ikuisesti. Kun yö laskeutui, he 4 palasivat kotiin yhdessä, söivät illallisen, keskustelivat, nauroivat. Ja kun pikkuinen Aino meni nukkumaan, Sini laittoi hänet sänkyyn ja kuiskasi hänen korvaansa, sinua rakastetaan, olet aina ollut, tulet aina olemaan, älä koskaan unohda sitä. Tyttö hymyili unisena ja sulki silmänsä. Sini tuli ulos huoneesta ja löysi Mikaelin odottamassa käytävällä. Hän veti hänet lähelle ja halasi. Kiitos tästä elämästä, hän kuiskasi. Kiitos sinulle tästä elämästä, hän vastasi. Ja he seisoivat siinä syleilevän tietäen, että riippumatta mitä tulisi, he olisivat yhdessä, aina, koska heidän rakkautensa oli vahvaa, oli todellista, oli ikuista, eikä mikään, ehdottomasti mikään, voisi muuttaa sitä. Sini katsoi taaksepäin viimeisen kerran kaikkeen, mitä oli kokenut ja hymyili, sitten katsoi eteenpäin kaikkeen, mitä oli vielä tulossa ja hymyili uudelleen, koska vihdoin hän oli onnellinen ja tuo onni ei ollut väliaikaista, ei lainattua. Se oli hänen, se oli todellista, se oli ansaittua ja se oli ikuista.